semmoisen, kun mä pelkäsin toisaalta, että kone näppää mua kynsille. Hyvänen aika, mitä mä nyt teen. Mä oon saanut sen niin kuin täällä pois. Tyttären poika sanoo, paina mummo enteriä. Tän peloa, että mä uskallan sitä käyttää. En ole käynyt näiden opastuksessa, en täällä ja muistaakseni en muuallakaan. Mulla on 92-ikäinen äiti. Hän on käynyt viime vuonna täällä ja on puhunut mulle, että mäkin tulisin tänne. Tänä syksynä mä sain sitten semmoisen väläyksen, että mitä jos mäkin tulisin. Olen käynyt muualla useamman kurssin. Tänään jännitti tulla hiukan tänne nettiopastukseen. Kun siitä on 4-5 vuotta aikaa, kun sen alkeiskurssin kävin. Vähän jännitti, kun sitä kuvittelee kai, että osaako olla semmoinen luonnollinen, että yrittää olla vähän parempi kuin on. Ei jännittänyt. Kun mä tiesin, että täällä on henkilökohtaiset ohjaajat, niin tää tuntuu paljon paremmalta kuin joku kurssi, missä on 10-15 ihmistä kuuntelemassa sitä samaa ohjelmaa. Tilaukset, niin kuin matkojen tilaukset ja bussiliput, teatteriliput, niin se on nyt hakusessa. Et en oikein uskalla tilata, kun ei tiedä, että mihin bussiin sitä sitten joutuu. Mä pistin tuonne pörssin myytävänä tuollaisen lampun. Siinä oli ongelma ja mä en oikein osannut sitä. Ja tulin tänne ja sitten se laitettiin. Tämän päivän teemana oikeastaan lähtiessäni pidinkin, että osaisin käyttää sitä sähköpostia avaamaan ja lähettämään tekstiä. No tässä opastuksessa löytyi kyllä ratkaisu, eli kun mun täytyy hankkia uusi kone. Hoidan pankkiasiat, hoidan sähköpostia, mun on sähköpostiystäviä Facebookissa. Jonkun uuden lääkkeen käyn katsomassa sen tietokoneelta, en tiedä hyvää tai huono, mutta YouTubessa seikkailen joka päivä. Pystyn katsomaan sähköpostin ja maksamaan laskut, että ne on hyviä asioita. Ja sitten mä teen näitä maailmanympärysmatkoja. Jotkut ystävät on jossain ulkomailla, niin sitten mä menen netin kanssa perässä. Sanonut, kun on tullut vaikka tuolla päivätansseissa puheen, kun sit on helppo tuosta kännykästä katsoa vaikka sen tanssipaikan ohjelmakalenteri, niin kun ei mulla ole tietokoneetta, sanoo toinen. No sanoo, että osta. Koska meikäläinenkin on oppinut, niin kyllä sen jokainen oppii käyttämään varmaan. Joku älykännykkä, se ei maksa kovin paljon ja kyllä sitä käyttämään oppii. Et tosiaan, että voi vaan kirjoittaa sen sanan ja painaa sitä enteriä, niin sit pääsee ties mihin, sinne mihin haluaa. No tää on kauhean hyvä keksintö, että on henkilökohtainen ohjaaja. Täällä kurssilla on ystävälliset oppaat, että jokainen voi tehdä oman tahtinsa mukaan. Kysyähän se aina, jos ei ole selvillä. Sitä vartenhan täällä olemme. Tosi upeeta, että tämmöinen on järjestetty. Harmittaa vaan, että miksi mua aikaisemmin tullut.